Joo, kiva nähdä monta ihmistä paikalla ja kuulin just, että siellä ruudun toisella puolella on myös runsaasti ihmisiä. Tosiaan kiitos myös järjestäjille tästä mahdollisuudesta. Tästä on mukava avata vähän tätä avointa tutkimusta, miten se näkyy meidän alalla fysiikassa. Mulla on oikeastaan tässä nyt kolme teemaa, jos mä mietin, että miten avoimuus näkyy siinä, miten itse harjoittaa fysiikan tutkimusta, niin siinä on oikeastaan kolme asiaa. Yksi on, että miten me julkaistaan tuloksia. Toinen on, miten me julkaistaan niitä menetelmiä, joilla tulokset on saatu, käytännössä esimerkiksi koodeja. Ja kolmas sitten, että miten numerista dataa julkaistaan vai julkaistaanko. Ja jos aloitetaan näistä tieteellisistä tuloksista ja niiden julkaisemisesta, niin mä siinä lähtisin oikeastaan nyt ensin liikkeelle siitä, että mitä meillä on nämä perinteiset tiedelehdet ja miten ne sijoittuu tässä avoimen tutkimuksen skaalassa. No lähtökohta on jalo, toki. Julkaisujen tulee olla mahdollisimman laajasti saatavilla ja ilmaiseksi. Se on se pyhä periaate, josta me parhaamme mukaan pidetään kiinni. Ja meillä on siinä mielessä, jos mietin ihan omaa alaani, niin onnellinen tilanne, että ne suosituimmat tiedelehdet on hyvin saatavilla ainakin instituutioiden kautta. Yksi suurimmista julkaisijoista on American Physical Society, eli Yhdysvaltain fyysikkojen yhteisö, johon itsekin kuulun, ja näillä jäsenmaksuilla toiminta pyörii, mutta tämä on voittoa tuottamaton yhteisö, ja APS julkaisee sitten useassa hyvinkin suositussa lehdessä tuloksia lähes kaikilla fysiikan aloilla tai kaikilla fysiikan aloilla. Ehkä suurin tai tunnetuin on Physical Review Letters ja sitten on Physical Review A, B, C, D, E ja niin edelleen. Ja jos mietin omaa julkaisuhistoriaa, niin valtaosa on APS:n lehdissä julkaistu. Ja tästä voi ehkä suurin piirtein sanoa niin, että jos mietitään saavutettavuutta niin kuin kollegojen kannalta ja tieteellistä vaikuttavuutta, niin ne menee aika lailla käsi kädessä. Ihan käytännössä mulla on muutama paperi, julkaisu, jotka on sellaisissa lehdissä, että en itsekään pääse ainakaan helposti käsiksi, siis suoraan kustantajan kautta, mutta kohta kerron, miten pääsen muuta kautta. Mutta tosiaan niin tämä APS on mun mielestä tekee varsin hyvää työtä tässä. Sitten jos puhutaan semmoisista tuloksista, jotka kiinnostaa muitakin kuin kollegoja, niin sitten mitä nyt pyritään julkaisemaan niin sanotuissa huippulehdissä Nature Science tai sitten laadukkaissa Open Access-lehdissä, esimerkiksi PLOS One. Ja näissä sitten tietysti vähän riippuen, niin voi olla, siis Nature Science voi olla vähän tiukempi se pääsy. Mutta mä palaan tähän teemaan ihan kohta sitten vielä niin vähän toisesta suunnasta. Open Access-lehtiä meidän alalla on käytännössä yksi, joka on suuri menestyjä, New Journal of Physics, joka on nyt kohta parikymmentä vuotta ollut pystyssä, ja se on oikeastaan vakiinnuttanut asemansa aika hienosti. Jos katsoo impact factoria, niin se on tuossa lähellä 4. Se on varsin korkea. Julkaisumaksu muistaakseni on noin 1 000 euroa siinä hujakoilla. Ja tällä lehdellä on vähän omituisesta nimestään huolimatta niin hyvä maine. Itse olen julkaissut useamman jutun siinä ja olen saanut on hyviä kokemuksia sekä lehden toiminnasta että sitten siitä, miten se on saanut se juttu huomiota. Tässä on myös mielenkiintoinen puoli tässä lehdessä, että se on online only, eli sitä ei ole missään paperina olemassa, vaan se on ainoastaan sitten online. Mutta sitten meidän alalla oikeastaan se kaikkein tärkein täysin avoin julkaisukanava on Archive. Ja mä nyt oikeastaan, voi puhua rinnakkaistallennuksesta, mutta tämä on, jos tarkemmin sanotaan, niin kyseessä on preprint-julkaisukanava. Eli siinä vaiheessa, kun paperi tulee valmiiksi,
on ihan meidän alan standardi, että tämä paperi lähetetään arkiiviin ja samalla sitten johonkin oikeaan lehteen vertaisarvioitavaksi. Ja sitä archive-versiota voi sitten päivittää sitä mukaan, kun muutoksia tulee, ja sitten kun paperi lopulta julkaistaan, niin sinne lisätään linkki tähän julkaistuun versioon. Tämä syntyi 1991 Los Alamosissa. Siinä oli, nyt en muista nimeä, tämän hiukkasfyysikon nimeä, mutta siellä hiukkasfyysikoiden kesken tuli tällainen tapa, että tuloksia ja luonnoksia ja sitten papereita alettiin jakaa tämän yhteisön sisällä. Ja ihan ilmaiseksi, mutta kuitenkin ja julkisesti. Ja sieltä se levisi sillä tavalla, että sen sitten Cornellin yliopiston kirjasto otti ikään kuin haltuun jossain vaiheessa. Ja tällä hetkellä siinä on sitten rahoittajina tämä Cornellin yliopisto sekä sitten National Science Foundation Yhdysvalloissa. Ja tämän lisäksi sitten nykyään, koska julkaisujen määrä on niin valtava, niin AKI kerää myös vapaaehtoisia lahjoituksia. Ja tietääkseni Helsingin yliopisto on ainakin tähän osallistunut. Helsingin yliopistohan taitaa olla tämän arkiivin yksi suurimmista, Pohjoismaiden suurin käyttäjä mun mielestä, ellen ole väärässä. Fysiikan aloilla, ei ihan kaikilla, mutta lähes kaikilla fysiikan aloilla ja matematiikan aloilla, käytännössä kaikki paperit lähetetään arkiiviin, yleensä jo siinä preprint-vaiheessa. Ja tällä hetkellä arkiivissa on yli 1 000 000 artikkelia. Tämä raja meni rikki 2014 lopulla. Ja joka kuukausi yli 8000 uutta, eli se on valtaisa määrä. Ja näitä ei ole tosiaan millään tavalla vielä vertaisarvioitu, mutta siellä on sitten moderaattorit, jotka siivoaa ehkä pahimmat sotkut pois. Mutta totta kai sinne jää sitten tämmöisiä niin sanottuja crackpot-julkaisuja, eli täysin omituisia tekeleitä, mutta yhteisö sitten ne yleensä sieltä tunnistaa. Eli sitä, että mun mielestä se ei ole tähän asti ollut siellä ongelma. Ja tosiaan tätä archive-versiota voi päivittää ja viimeiseen versioon sitten on yleensä hyvä lisätä linkki siihen varsinaiseen artikkeliin, koska kuitenkin kun viitataan papereihin, niin aina pyritään viittaamaan siihen vertaisarvioituun todelliseen julkaisuun. Mutta voi viitata siinä vaiheessa, jos paperi ei ole vielä julkaistu, niin voi viitata aina archive-versioon myös. Mainitsisin vielä yhteyden tuohon APS:ään, joka on siis meidän alalla iso julkaisija, niin jos APS-lehtiin, vaikka Physical Review Lettersiin, joka on se huippulehti, jos sinne lähettää paperin, niin siinä voi samalla paperin lähettämisvaiheessa laittaa archive-tunnuksen, jolloin se ottaa ne tiedostot suoraan. Eli siinä on niin kuin suora yhteistyö archivin ja APS:n välillä. Mä näkisin, että tästä on kahdenlaista hyötyä tutkijalle. Yksi on tietysti se, että on täysin avoin, eli jos on nettiyhteys, niin pääsee archiviin käsiksi. Siellä on 1 000 000 paperia luettavana saman tien. Eli sekä kollegat että suuri yleisö pääsee tutustumaan siihen tutkimukseen. Toinen mielenkiintoinen pointti on se, että jos on kilpailutilanne, että kuka tekee jotain ensin, niin tämä archive-versio on yleensä todiste siitä, milloin se on tehty ensin. Eli jos käy niin, että mä lähetän archiviin jotain, joku skuuppaa sen sieltä, tekee jutun, julkaisee, niin sitten mä voin osoittaa, että hetkinen, mulla tuli tämä sama asia archiviin tona päivänä, että nyt tässä on tapahtunut tällaista. Että siis se on siinä mielessä todiste siitä, että kuka ehti ensin. Mutta tässä on sitten joitakin rajoitteita. Isoin on ehkä se, että on joitakin lehtiä, jotka ei salli sitä, että archiiviin laitetaan versio ennen julkaisua. Nature ja Science on mä en tarkkaan tiedä, mikä tällä hetkellä tässä on status, että mitkä lehdet on tätä kieltänyt, mutta en ole itse pitänyt tätä merkittävänä ongelmana. Mä voisin tässä näyttää, jos tämä palvelu ei ole tuttu, ja en ihmettele, jos ei ole, koska kyseessä on tosiaan luonnontieteiden alan ja ennen kaikkea fysiikan ja matematiikan arkisto, niin mä näytän, että tämä on hyvin karu. Eli tässä on, tämä pidetään simppelinä ja helppona. Eli jos menee archive.org-sivulle, niin se näyttää tältä, ja täällä on sitten fysiikan alat, matematiikka, computer science, biology, finance, statistics ja niin edelleen. Tästä on sitten helppo etsiä. Jos mä nyt laitan tuohon vaikka oman
oman sukunimeni ilman ääkkösiä, niin voisi veikata, Suomessa on kaksi fyysikkoräsästä ainakin, Syksyräsänen Helsingissä ja Meikäläinen Tampereella, niin katsotaan, kumpa löytyy enemmän. No sieltä tuli ensimmäisenä Syksyräsäsen tuore juttu, mutta siinä on toisena sitten meidän ryhmän tarina. Ja tuosta saa PDF:n sitten suoraan auki. Ja nyt jos katsotaan vähän näitä jo julkaistuja, niin täällä näkyy, että esimerkiksi tuossa on meidän juttu 2014, ja tuossa on Journal Reference, niin siinä on se lehti, jossa se varsinainen julkaistu versio on. Eli täältä voi sitten ihan etsiä tutkijan nimellä tai sitten voi etsiä aloittain papereita. Ja sitten voi tietysti laittaa tuonne haun, että automaattisesti saa tiedon siitä, että jos on omalla alalla tullut uusia juttuja, niin pääsee saman tien katsomaan. Hyvä. Eli tämä on meilläni ollut pitkään standardi ja tosiaan niin on ollut itse tyytyväinen tähän näin. Eli tähän vielä tästä historiasta, niin tähän lähti tosiaan ihan tutkijoiden tarpeesta jakaa tietoa. Vähän samaan tapaan kuin CERNissä sitten Euroopan puolella, niin tutkijat halusi olla yhteydessä toisiinsa tietokoneella ja World Wide Web syntyi sitten CERNissä. Eli siinä on tällä tavalla niin kuin fyysikot ollut välillä etunenässä. Okei, mä seuraavaksi puhun sitten koodeista. Kun me tehdään laskennallista fysiikkaa, niin usein me käytetään numeerisia ohjelmistoja, jotka yleisimmin me itse laadimme. Ja miten me halutaan sitten näitä koodeja kohdella? Tässä on alalla kolme tapaa. Yksi on, että kaupallistetaan koodi. Toinen on se, että tehdään akateeminen lisenssi, että sitten instituutiot, yliopistot voi jollain järkiperäisellä korvauksella hankkia tämän koodin oikeudet. Mutta sitten yleisin tapa on ihan avoin lähdekoodi, joista sitten GPL, eli General Public License, on kaikkein suosituin muoto. Ja mitä tämä tarkoittaa, GPL? No, tämähän tarkoittaa sitä, että tällä lisenssillä niin kuka tahansa saa oikeuden ei ainoastaan käyttää sitä koodia, vaan myös muuttaa sitä, muokata sitä koodia, kopioida sitä ja vieläpä jakaa edelleen. Ainoa sillä edellytyksellä, että kun sitä jakaa edelleen, niin pitää GPL-lisenssi voimassa, eli sitä ei saa sulkea pois. Ja tässä on taustalla iso open source-filosofia, johon mä en mennyt tässä tarkemmin, tämä olisi oma aiheensa ja moni tietää tästä paljon, paljon enemmän, mutta tässä on Richard Stallman on ollut pioneerina tämän filosofian taustalla. Ja käytännössä, jos mietin omaa tutkimusta, niin GPL:n kautta on julkaistu kaikki meidän koodit, eli ne on sitten muiden käytössä ja muokattavissa. Ja joku voi sitten kysyä, että no miksi te jaatte koodit muiden käyttöön, mitä te saatte siitä. No se, mitä me saadaan, on se, että me usein se koodi julkaistaan myös jossain lehdessä, mikä on sen koodin periaate ja miten se toimii. Ja laitetaan se koodi myös sitten sen julkaisun kautta jakoon. Ja sitä kautta, kun muut käyttää sitä koodia, me saadaan viitteitä. Eli muut, ja sitä myötä toivon mukaan sitten mainetta ja kunnia ja sitten sitä kentällä arvostetaan avoimuutta, että pistetään koodit jakoon ja toisetkin saa sitten. Se usein myös tuo mielenkiintoisia yhteistyömahdollisuuksia, että ei pidetä tiukasti kiinni niistä omista Fortran-riveistä, jotka on hiellä ja tuskalla joku jatko-opiskelija saanut syntymään. Esimerkkiä vielä, mitä avoimen koodin, lähdekoodin ohjelmistoja meistä varmaan jokainen käyttää. Jos mietin, että kun itse laadin tätä esitystä, niin käytin OpenOfficea tai oikeastaan LibreOfficea, joka on melkein sama. Sitten käytin Firefox-selainta, josta löytyi kuvia, nämäkin kuvat. Ja sitten käytin Gimppiä, erittäin hyvä kuvankäsittelyohjelma, täysin ilmainen, jolla voi kuvia editoida kätevästi. Ja käyttöjärjestelmänä mulla on Linux. Siinä on Linuxin symboli, pingviini. Ja
Joo, jos mietin laskennallisia fyysikoita, niin täytyy sanoa, että en tiedä ketään, joka ei käyttäisi Linux-käyttöjärjestelmää. Että usein, jos meille tulee vaikka tutkijatohtori tai uusi jatko-opiskelija, niin mä kysyn hyvin aikaisin, että käytät sä Windowsia vai Linuxia. Jos vastaus on Windows, niin mä sanon, että sori, nyt tästä lähtien käytät Linuxia. Tähän on useita syitä, ei ainoastaan se, että on hyviä avoimen lähdekoodin ohjelmistoja Linuxiin, joka itsessään on avoin, vaan siinä, että jos tehdään suurteholaskentaa, niin Linux-ympäristöstä saa sitten kätevimmin yhteyden supertietokoneisiin, ja ihan se käytännön työnteko on huomattavasti helpompaa. Hyvä, katsotaan sitten näitä koodeja hieman tarkemmin. Mulla on tässä yksi esimerkki, Octopus-koodi, joka on tämmöinen elektronirakenne, teoriaa soveltava ohjelma, jolla voi laskea esimerkiksi molekyylien erilaisia ominaisuuksia, spektroskopiaa ja niin edelleen. Ja me ollaan käytetty tätä koodia ehkä yli toistakymmentä vuotta ja myös kehitetty tätä koodia. Että kun tämä avoimen lähdekoodin periaatteella tehty, niin sitä kuka tahansa voi muokata, editoida ja parantaa. Octopusilla on sitten tämmöinen tietty ryhmä, joka hyväksyy nämä muutokset ja korjaukset ja parannukset ja lisäykset. Ja sitä myötä tämä koodi koko ajan kehittyy. Et jos katsoo täältä uutisia, niin täällä on näköjään just tässä kuussa tullut versio 5.0.1 jakoon. Ja toki täällä on myös saatavilla sitten kaikki aikaisemmatkin versiot, jos kokee, että jotain on mennyt huonompaan suuntaan. Ja täällä on suoraan voi ladata koodin itselleen ja siellä on sitten ohjeet, miten se asennetaan ja sitten on esimerkkejä, miten sitä käytetään eri systeemeihin. Ja kun puhuin tästä, että mitä koodin tekijät saa, niin tässä on suora lainaus tältä sivulta. Eli tämän on tiedemiehet tehneet ja he haluavat viitteitä oman CV:nsä pönkittämiseen. Eli siinä vaiheessa, kun Octopusia käytetään, niin on syytä viitata niihin lehtiin, jossa Octopus-koodista on raportoitu. Eli tämä on se, mitä he saavat. Ja jos mä tunnen hyvin nämä kehittäjät, niin heillä on toista tuhatta viitettä, taitaa olla tässä ensimmäisessä paperissa, jossa raportoitiin Octopus-koodista. Jos sitten katsoo vähän laajemmin, katsotaan, saadaan tuosta linkki auki vähän kokonaiskuvaa, niin tässä on nyt kvanttikemian ja kiinteän olomuodon fysiikan ohjelmistoja, ne on mukavasti listattu Wikipediassa, niin täällä on näitä koodeja ja tuossa nähdään sitten, että millä lisenssillä. Täällä on GPL:ää hyvin paljon. On sitten tietysti myös kaupallisia ohjelmistoja, enkä mä halua tässä nyt niin kuin sillä tavalla sanoa, että GPL on ainoa oikea. Sen voisin sanoa, että vaikka koodin tekisi GPL, niin siitä saa tehdä myös kaupallisen version. Siitä saa velottaa. Voi tehdä esimerkiksi hienon graafisen käyttöliittymän ja tukipalvelun ja sitten antaa tämän myydä ikään kuin tätä versiota. Mutta sen koodin sinänsä pitää olla GPL:n alla. Et sitä saa kuka tahansa sitten avoimesti muuttaa. Mutta täällä on hyvin paljon GPL:ää, sitten akateemisia lisenssejä ja niin edelleen. Hyvä. Miten sitten koodeja kannattaa julkaista? Me ollaan itse käytetty Bitbucket-sivustoa viime aikoina, toinen on sitten GitHub. Ja täällä on sitten, jos ihan tuosta klikkaan esimerkin, tämä menee nyt yhden meidän koodin sivuille, niin täällä on nyt intro, mistä on kyse, ja sitten Citing ITP2D, eli jos haluat käyttää tätä koodia, niin viittaa meidän paperiimme tästä. Täällä on sitten vielä tästä lisenssistä, eli tämä on General Public License. Ja täällä on sitten ohjelman rakenne, miten se asennetaan ja käännetään, skriptejä, tyypillisiä virheitä, esimerkkejä ja niin edelleen. Ja täältä löytyy sitten myös se artikkeli, jossa on tarkemmin tähän sovellusalueeseen keskitytty. Täällä on sitten jossain on suoraan koodi
ladattavissa yhdellä klikkauksella. Okei, sitten oikeastaan kolmas asia. Mä oon puhunut nyt tieteellisistä lehdistä, tulosten julkaisemisesta ja sitten koodeista, koodien julkaisemisesta. Se kolmas asia on sitten, miten numeeriseen dataan suhtaudutaan. Tämä käytännössä ei ole kovin yleistä, että suoraan dataa laitetaan jakoon. Ja tämähän on yleisin käytännön syy siinä, että dataa on valtavasti tai datatiedostot on valtavia. Sen sijaan, jos ihan tutkijayhteisön sisällä, niin esimerkiksi Dropboxilla usein jaetaan suoria tiedostoja. Mutta tähän on lisättävä se, että me yleensä julkaistaan parametrit, joilla tulokset on saatu käyttäen tiettyjä ohjelmistoja, jotka sinänsä on vapaasti saatavilla. Eli kuka tahansa voi sitten itse kokeilla ja toistaa laskut ja katsoa, että kaikki on kunnossa. Ja mitä mä tarkoitan parametreilla, niin nyt puhutaan ihan yksityiskohdista, että jos meillä on vaikka, otetaan joku vaikka vesimolekyyli, me halutaan kuvata sitä kolmessa ulottuvuudessa, ja meillä on sitten kolmiulotteinen tiheä gridi, jossa tämä on esitetty, niin me annetaan ihan gridin välistä lähtien kaikki informaatio, että mitä on syytä käyttää, jotta saa nämä tulokset. Että kaikki on yksityiskohtaisesti sitten saatavilla ja toistettavissa. Mulla on yksi esimerkki omasta tutkimuksesta, jossa me ollaan julkaistu numeerinen data ihan sellaisenaan. Mä voin näyttää, miten tämä PLOS ONEhan on tosiaan Open Access-lehti ja varsin laajalle levinnyt ja mielenkiintoinen lehti siinä mielessä, että siellä on hyvin paljon poikkitieteellistä tiedettä. Ja nyt jos mä menen tänne alas, täällä on tämä paperi heti, niin täällä on ihan suora tutkimusdata. Tuossa, dataset, niin tästä löytyy se matriisi, johon tämä kaikki tutkimus perustuu. Mä voisin tässä, kun ei ole kiirettä, niin ihan parilla sanalla sanoa, että mikä tämä tutkimus oli ja miksi me tämä data jaettiin. Niin tässä me tutkittiin sitä, että millaisia virheitä ihminen rummutuksessa tekee verrattuna metronomiin. Ja tämä oli ensimmäinen kerta, kun äänitetyssä pop- tai rockmusiikissa tätä tutkittiin, ja tämä tiivistettynä tarkoittaa sitä, että jos me taputetaan rytmissä ja sitten verrataan metronomia ja katsotaan, mitä poikkeamia tässä taputuksessa oli metronomiin nähden, niin nämä poikkeamat muodostaa fraktaalin. Eli tarkoittaa sitä, että siellä on niin sanottuja pitkän kantaman korrelaatioita, eli jokainen virhe ei sinänsä ole suoraan satunnainen, vaan siellä on tämmöinen pitkän kantaman rakenne, miten nämä virheet käyttäytyy. Ja tähän liittyy sitten aikaisempi psykologinen tutkimus siitä, että nämä virheet saa musiikin kuulostamaan luonnollisemmalta. Eli ne on tärkeitä. Ja jos miettii sitten, että miten näitä hyödynnetään käytännössä, niin esimerkiksi rumpukoneissa tiedostetaan se, että inhimillisyyden saavuttamiseksi meidän on lisättävä pientä vaihtelua siihen konerytmiin, mutta siinä ei vielä tiedetä tai ei ole käytössä sitä, että se pitää tehdä aivan tietyllä tavalla se virhe sinne fraktaalisesti. Me katsottiin tässä niin, Toto-yhtyeen rumpali Jeff Porcaron soittoa Michael McDonaldin This Is I Keep Forgetting vuodelta 1982. Jos kiinnostaa, niin tämä on Open Access-julkaisu, pääsette helposti lukemaan, että mistä on kysymys. Hyvä. Tässä vaiheessa niin voisin lopetella tämän osuuden ja oikein mielelläni jatkan keskustelua, jos tulee kysymyksiä liittyen nyt lähinnä siihen, että miten luonnontieteiden fysiikan alalla niin avoin tiede toimii. Kiitos. Kiitos. Meillä onkin hyvästi aikaa kysymyksille tässä näin ja katsellaan ensimmäisiä käsiä tai etäpään kysymyksiä. Sieltähän se ensimmäinen tulee. Tota,
tästä arkaivista ja julkaisemisesta siellä ja julkaisemisesta yleensä fysiikan alalla kysyisin, että miten sä näet sen tiedejournaalien tuottaman lisäarvon, jos mikä se on, kun se, niin kun, se tieteellinen tieto käytännössä sitten jo löytyy sieltä arkaivista. Mitä lisäarvoa tämä journaalijärjestelmä tuottaa ja näkisitkö sille jotain vaihtoehtoja? Joo, no se ilmeinen lisäarvo on se, että se on silloin vertaisarvioitu, kun se on julkaistu muualla. Eli jos mä näen tutkija, jolla on 100 archive-julkaisua eikä yhtään muualla, niin mä en pidä häntä minään, koska ei hän ole niin kuin millään tavalla osoittanut, että toiset hyväksyy tai tämän tutkimuksen. Eli kuitenkin se on oleellinen osa se vertaisarviointi tätä prosessia. Mutta tämä archivin rooli on lähinnä siinä, että se tieto on saatavilla heti kaikilla. Ja sitten sinne voi tietysti päivittää se, mutta mä en näe sitä ainoana vaihtoehtona ihan sen takia, että se pitää validoida kuitenkin se tutkimus vertaisarvioinnin kautta. Vertaisarviointi on kompleksinen asia sinänsä, jolle on mietitty paljonkin niin kuin modernisointia, miten sitä voisi tehdä paremmaksi ja tehokkaammaksi. Mutta tällä hetkellä se on ehkä paras huonoista vaihtoehdoista, mikä meillä on. Joo, kiitos hyvästä esityksestä. Niin, olisin kysynyt sellaista asiaa, kun meidän teema on tänään tämä avoimen tieteen huomiointi tutkimuksen suunnittelussa, niin onko teidän alalla niin kuin itsestään selvää, että kaikki muutkin tutkijat toimii avoimesti, vai onko teidän ryhmä vai jotenkin poikkeava, vai onko se esimerkiksi yleispätevä sääntö, että fysiikan alalla toimitaan, että kaikki käytännöt on niin kuin tavallaan, että jaetaan tulokset ja julkaistaan siellä arkaivissa ja näin? Joo. No mun täytyy sanoa, että mä en Henkko tunne ketään, joka ei noudattaisi meidän alalla niin kuin näitä periaatteita. Että kyllä se aika lailla standardiksi on muodostunut jo parikymmentä vuotta sitten, että tulokset on jo ainakin julkaisemisen suhteen. Mutta sitten jos miettii koodeja, niin on sitten tietysti tiedän, että jotkut eivät GPL esimerkiksi käytä, vaan sitten haluavat tehdä kaupallisen version tai akateemisen lisenssin, että se on, eikä sitä välttämättä katsota kierroa, jos sen on tehnyt siten, että se on kuitenkin sitten instituutioiden kohtuukorvauksella saatavissa. Mutta jos miettii ihan julkaisemista, niin kyllä se oikeastaan on niin kuin lähtökohta ollut se täysi avoimuus. Sitten tutkimusetiikka-aiheinen kysymys, kun selvästi niin kuin fysiikan alalla ollaan aika edistyksellisiä näissä avoimissa käytännöissä, tiedätkö niin kuin fysiikan alalta tämmöisiä tutkimusvilppitapauksia, että olisi, sä sanoit just, että kun siellä arkaivissa julkaisee, niin ikään kuin sitä kautta pystyy varmistamaan itselleen sen että niin kuin todistaa sillä, että on ollut ensimmäinen, joka sen jonkun tutkimusidean vaikka on esittänyt ja keksinyt, niin mä vaan mietin, että kun avointa tiedettä yhtenä argumenttina sen puolesta usein esitetään, että se avoimuus on yhtä kuin läpinäkyvyys, on yhtä kuin, niin kuin parempi tutkimuseettinen laatu, niin tämä nyt vähän tämmöinen polveileva epäkysymys, mutta jotenkin haluaisit kommentoida tätä, niin kuin, miten sä henkilökohtaisesti koet, että avoimuus kontribuoi tähän niin kuin tieteenalan tutkimuseettiseen tilaan. Joo, jos tosiaan archive ei ole validoitu vielä, mutta se on validoitu silloin, jos osoitetaan sitten vertaisarvioinnin kautta varsinaisessa lehdessä, että se on pitänyt paikkaansa, ja silloin voi niin kuin backtrackata takaisin sinne archiveen, että ahaa, tuollahan me se tai katsokaa, tuollahan me se tehtiin. Akavissa on valtavasti huonoja tuloksia, vääriä tuloksia, että sille ei voi mitään, mutta yleensä yhteisö on kyllä aika ärhäkkää siinä, että ne niin kuin erottuu hyvin nopeasti ne henkilöt, jotka vaan niin kuin tämmöisiä joko hupijulkaisuja tai sitten aivan
julkaisukelvotonta tavaraa laittavat sinne. Että se yleensä kertoo jostain, jos artikkeli on vain siellä ollut 10 vuotta, mutta ei sitten missään oikeassa lehdessä tullut ulos. Vilpistä sen verran, että ne tapaukset, on pari kuuluisaa tapausta, nämä on liittynyt lähinnä ihan tällaiseen niin kuin tulosten vääristelyyn ja on tämmöinen tutkimus alku orgaaniset puolijohteet, ja siellä on yksi kuuluisa vilppitapaus, onkaan siitä nyt 10-15 vuotta, että oli ihan suoraan vääristelty koetuloksia ja sitten Nature ja Science-papereissa julkaistu näitä, mutta se sitten paljastui ja se oli valtava skandaali ja johti tietysti isoihin toimenpiteisiin. Miten se paljastui? Niitä tuloksia ei pystytty toistamaan, monet ryhmät yritti ja vaativat lisätietoja menetelmistä. Ja siihen alkoi sitten jossain vaiheessa tulla epäilyjä, kun oli salamyhkäisyyttä siitä, että mitkä ne todelliset parametrit ja nämä koejärjestelyt on ollut että se sitten. Ja tämä oli iso juttu, ja tämä vielä oli Bell Labsissa, eli ihan maailmankuulussa laboratoriossa, jossa siihen aikaan ainakin suoraan maksettiin palkkioita tutkijoille siitä sen mukaan, kuinka hyvissä lehdissä he julkaisivat. Eli se oli ihan suoraan niin kuin. Ja tämä herätti sitten keskustelun siitä, että millä tavalla julkaisemisesta on syytä palkita. Jos palkitaan liian avokätisesti, niin se voi joitakin henkilöitä niin kuin houkuttaa väärinkäytöksiin. Ja tämä oli vielä tämmöinen pitkä pari vuotta, en muista montako vuotta, tämä henkilö onnistui tekemään ja saamaan itselleen hyviä positioita sitten eri paikoissa. Joo. Mä olisin vielä kysynyt sellaista asiaa, niin että oletteko te koskaan tehnyt sellaista, että te avaatte niin tutkimusprosessia kesken, kun se on niin valmis, että toiset pääsevät niin siinä vaiheessa vaikuttamaan, niin kontribuoimaan siihen, niin tavallaan, että voidaan niin ikään kuin rakentaa sitä prosessia yhdessä ja sitten tavallaan, niin kuin, että siitä saataisiin jotain hyötyä tai se nopeutus, se prosessi. Tai. Hyvä kysymys. Tämä liittyy lähinnä tuohon ohjelmistoihin. Eli ohjelmahan ei ole koskaan valmis. Eli esimerkiksi nämä mitä tässä näytin, niin nämä on jatkuvasti kehityksen alla. Että jos katsoo tuosta latest news, niin siinä voi mennä heti 10 vuotta taaksepäin ja siellä on jatkuvasti lisäyksiä ja korjauksia. Eli se on, aina laitetaan uusia versioita ja ihmiset vapaasti saa parannella niitä. Et ohjelmistoissa tämä on selvää, mutta sitten jos miettii ihan perinteistä, mulla on yksi esimerkki, se liittyy tähän rumpututkimukseen, että meillä on nyt tämmöinen crowdsourcing-projekti, joka lähti Nottinghamista, se ei lähtenyt meiltä, mutta me ollaan siinä myös mukana, että siinä ihmiset saa lähettää omia soittonäytteitä ja siinä sitten me analysoidaan sitä, että millä tavalla, saadaan statistiikkaa siitä, että millä tavalla ihmiset vaihtelee rytmejään. Että tämmöistä tietysti tilastollista tutkimusta voi tehdä, mutta muuten, jos tekee ihan perinteistä tutkimustyötä, niin se ei ole yleensä tapana. Et sen verran on semmoista niin kuin mustasukkaisuutta siitä omasta työstään, että sen haluaa sen itse prosessin pitää itsellä. Ja sitten kun tulee valmista, niin sittenkaan koko maailmalle jakoon. Toki ne menetelmät on usein sitten vapaita ja tiedossa ja näin. Mutta ne ideat, niin kyllä niitä ideoita, joita ei ole vielä laitettu maailmalle, niin niistä saatetaan olla sitten enemmän niin kuin mustasukkaisia. Muutamia kysymyksiä, oikeastaan täydentävät näitä kaikkia, mitä tässä äsken oli, mutta ihan tuohon äskeiseen tarkoittaa, kun puhuit esimerkiksi siitä, että koodi julkaistaan, niin onko se myös niin, että se julkaistaan tutkimuksen jälkeen vai julkaistaanko niitä jo siinä tutkimusprosessin aikana? Tässä on se, että joo, koodia ei oikeastaan siinä vaiheessa kehtaa vielä julkaista, kun tulee segfaulttia, kun sen ajaa, eli jonkinlainen versio pitää saada kuntoon ja mieluusti hyvin dokumentoiduksi. Siinä tulee tämmöinen niin kuin, tutkijan ja ohjelmoijan ylpeys omasta työstään, että ei sitä kehtaa ihan mitä tahansa laittaa vielä jakoon, että sen haluaa jollain tavalla saada valmiiksi. Ja sen jälkeen on sitten tyypillistä laittaa se esimerkiksi tuonne Bitbuckettiin. Ja siinä yhteydessä on sitten suositeltavaa myös tehdä niin kuin tieteellinen julkaisu siitä koodista ja siihen liittyvistä tutkimusongelmista ja julkaista sitten jossain lehdessä tämä, että saa sitten viittauksia myös niin tähän
tutkimukseen. Siitä sujuvasti kaksi seuraavaa kysymystä. Tuossa aamupäivällä puhuttiin enemmän ihmistieteiden näkökulmasta ja muun muassa sitten tietosuojasta ja tämän tyyppisistä asioista. Miten, otetaan nyt ihan niin kuin mainitsit Bitbucketin ja Dropboxin siellä ja tässä samaisessa salissa tiistaina CS esitteli palveluita muun muassa siitä, että kun data on Suomessa, niin se on turvassa, kun se on Suomessa. Miten teidän alalla näkyy se, että onko se ihan ok, onko siis tyylin Dropboxin käytössä, tuleeko siitä mitään tämmöisiä kysymyksiä, että data häviää meidän rajojemme ulkopuolelle, joita voitaisiin jollain lailla pitää kenties ongelmallisina? Meidän datan suhteen mä en näe sitä ongelmana siksi, että sen datan pystyy kyllä tuottamaan sitten tiedossa olevilla menetelmillä uudelleen, että lähinnä ne niin kuin oivallukset on sitten, oivallukset eivät näy niissä numeroissa, jos näin sanotaan, että en ole siinä mielessä huolissaan tästä. Vähän arvelinkin näin, että tämmöinen ero näiden niin kuin, tieteen alojen kesken varmaan aika äkkiä löytyy, ja just se, että mikä on toimiva palvelu ja mitkä on olemassa olevat palvelut, niin usein tutkijat pyrkii löytämään sen oikean tästä paletista. Pari vielä, muutkin toki saavat kysyä heti, kun nostatte kättä, mutta näistä lehdistä vielä, vertaisarvioista lehdistä, sanoit, mikä arvo niillä on selvästi, mutta jos ajatellaan nyt jälleen taloudellista tilannetta ja sitä, että näitä lehtiä ei enää samalla lailla tilastaisikaan kuin tällä hetkellä, eivätkä ne olisi saatavilla, niin näkisitkö sä, että sillä olisi merkitystä? Nehän toki olisivat olemassa edelleen ja julkaisut olisivat julkaistuna, mutta niihin pääseminen vaatisi omaa rahaa tai muuta hankintaa, niin mikä olisi sen vaikutus teidän tutkimukselle ja tieteen teolle? Silloin olisi vaikutus ja varmaan silloin se tutkimustoiminta ja julkaisutoiminta niin alkaisi keskittyä muualle. Mä oon huomannut, että aika nopea liikkeestä on toiminta, että usein jos huomataan, että ahaa, tuohon lehteen ei pääse itsekään käsiksi, on julkaissut tuossa, mutta ei pääse omaan paperiin, niin sen tulee vähän semmoinen, että enpäs julkaise tuolla enää. Sitten mennään niitä lehtiä kohti, jotka on paremmin saatavilla, ja se sitten itse asiassa nostaa näiden lehtien impact factoria suoraan, eli siinä tapahtuu tämmöistä ohjautuvuutta. Et jos miettii esimerkkinä, että jos vaikka APS-lehdet tulisi käytännössä mahdottomiksi saada paitsi isoa maksua vastaan, niin varmaan New Journal of Physicsin impact factor räjähtäisi hyvin paljon, että ihmiset suuntautuisi sitten sinne, tai sitten eurooppalaisiin fysiikan lehtiin myös. Että kyllä tässä tämä ohjautuvuus toimii myös. Se on tullut niin syvälle se ajatus siitä, että sen pitää olla saatavilla. Lienee sellaista kehitystä, jota varmaan jollain lailla tässä lähitulevaisuudessa ehkä nähdäänkin, että varmaan muutoksia on. Katselen, miten etäpää näyttää sangen tyytyväiseltä ja yhtä lailla täällä. Kun kerran mikrofonia jälleen pitelee, niin kerron vain, puhuit tästä toistettavuudesta. Ja ihan semmoisen havainnon tein tässä, kun joululomalla arvioin konferenssipapereita tai luin papereita ja posteriesityksiä, niin aina on nimenomaan nyt yhteiskuntatieteen, ihmisten tieteiden alalta tulevaa kesäistä konferenssia varten, niin ensimmäistä kertaa mä näin siellä semmoisen erittäin voimakkaan trendin, jossa papereissa puhuttiin nimenomaan erilaisista hankkeita, missä toistettavuutta voidaan arvioida ja tehdä. Ja tämä on niin mielestäni semmoinen uusi, että niitä ei ole aika meidän alan seminaaripapereissa paljon tähän asti nähty. Että on puhuttu, että data on saatavilla ja löydettävissä ja muuta, mutta ihan siellä oli kunnon kourallinen sekä Amerikasta ja Euroopasta esityksiä tästä, niin kuin, tästä näkökulmasta. Et ilmeisesti tässäkin on jonkinlaista pientä orastavaa niin kuin trendiä näkyvissä tällä alalla. Joo, kyllä. Tässä tietysti vielä, jos palaan tuohon archiveen, niin tässä ehkä toivoisi, jos miettii Suomen tilannetta, niin ehkä tämmöistä kansallista aloitetta siitä, että olisi tämmöinen vastaava palvelu laajemmin kuin luonnontieteen aloille käytössä. Että siellä voisi sitten jakaa täysin avoimesti. Et jossain vaiheessa se kasvaa hyvin suureksi ja vaatii jonkin verran resursseja ihan moderoimiseen, mutta siinä voisi olla sitten tämmöinen yhteisefortti taustalla. Sille varmasti olisi kyllä käynyt.